No niin, tervetuloa takaisin Mock Screencastin pariin. Tässä tarkastelemme, miten Ada Lovelace-tehtävän saa ratkaistua. Avataan tehtävä tupla-klikkaamalla Ada Lovelace-tehtävää, Source Packages-kansiota ja Default Package-kansiota. Täältä löytyy adalovelace.java-tiedosto, joka on javakielinen lähdekooditiedosto. Tehtävänannossa pyydetään kirjoittamaan ohjelma, joka tulostaa Ada Lovelace. Tulostuskomentohan oli system.out.println, jota seuraa sulut ja hipsut. Hipsujen sisälle kirjoitetaan viesti. Kirjoitetaan tässä Ada Lovelace, kirjoitetaan pienellä tuo Ada Lovelace ja painetaan playtä. Taas NetBeans TMCmme kysyy, mitä ohjelmaa suoritetaan. Valitaan tuo, mitä tuo ehdottaa. Select main class. Nyt kun ohjelma on suoritettu, näemme täällä tekstin Ada Lovelace. Voimme testata paikallisesti ohjelmamme suoritusta klikkaamalla tätä Run Tests Locally-nappia. Kun nappia painetaan, tehtäväpohjan mukana tulevat automaattiset testit suoritetaan. Testit kertovat niissä tapauksissa, mikäli testejä on tehtäväpohjan mukana, onko tehtävämme oikein. Tässä näemme punaisella viestin fail, pedagoginen tämmöinen viesti, epäonnistui. Ja tää lukee comparison failure, expected Ada Lovelace, but was Ada Lovelace. Näissä hakasuluissa näkyy merkkijono, mikä oli eri tavalla. Eli ohjelma odotti, että L olisi kirjoitettu isolla, mutta olemme kirjoittaneet L pienellä. Muutetaan L isoksi, näin, ja painetaan tuota testinappia uudestaan. Nyt kun testit menevät läpi, voimme lähettää tehtävän palvelimelle arvioitavaksi. Klikataan Yes, Submit to Server. Nyt tehtävää lähetetään palvelimelle, missä tehtävään liittyvät testit ajetaan vielä kerran. Kun tehtävään liittyvät testit on suoritettu palvelimella, voi niistä tulla takaisin tänne ohjelmointiympäristöön virheviestejä. Tai testit voivat ilmoittaa, että kaikki oli kunnossa. Mikäli kaikki on kunnossa, saamme kyselyn, mikä kysyy vielä tehtävään liittynyttä keskittyneisyyttä, opettavaisuutta, vaikeutta sekä oman ratkaisumme selkeyttä. Minä ainakin olin hyvin keskittynyt tehtävää tehdessäni. Tehtävä ei valitettavasti ollut kovin opettavainen, sillä olen tehnyt tämän aika monta kertaa, eikä se myöskään ollut kovin vaikea. Ratkaisuni on hyvin selkeä, erittäin selkeä. Annathan tätä palautetta meille, sillä se helpottaa ja parantaa kurssien kehitystyötä. Painetaan vielä OK. Näin. Nyt tehtävä on lähetetty ja siitä on saatu pisteet. Näemme vielä täällä vasemmassa laidassa vihreän pallon tuossa tehtävän vieressä, joka kertoo, että tehtävästä on saatu pisteet. Kiitos.